mä oon nyt huolissaan, mä pääsin aloittamaan niiden oikeiden kappaleiden tekemistä, että se tukikangas ei meinaa tarttua kunnolla siihen satiiniin ja pitää luultavasti tehdä koko vaatekappale ihan uudestaan. Tuolla mä oon jo itkenyt, kun mä meinasin heittää toi yhden osan jo menee ja tuntuu, että niin kun se koko design ei vaan tunnu jotenkin omalta, niin annoin siinä just lohdutuksen sanoja, koska se idea siinä oli tosi hyvä. Mutta jos on se tunne, että niin kuin pitää aloittaa alusta, niin sitten se päätös pitää tehdä nyt ja niin kuin vaihtaa suuntaa, jos siltä tuntuu. Mä vaan niin kuin jaksaisin itkeä enempää, nämä meikitkin on jo ihan mennyt.